Mä jouduin sekä kaupungin että tämän hoivafirman mustalle listalle. Meitä on ohjeistettu, ettei saa kommentoida työnantajaa. Nimeäni ei saa mainita, eikä työnantajaa. Kyllä näillä hoivakodeilla on jotain salattavaa, jos ne ei mua palkata uskalla. Päätin vaihtaa ammattia, jotta voisin olla päivittäin tekemättä moraalin vastaisia päätöksiä. Moraalin vastaisia päätöksiä. Yksityinen palveluntuottaja, niin toiminta on tehokasta. Täällä kunnassa liian paljon on salaisia asioita. Toivoisin, että tämmöinen hyvä paikka olisi, mikä meillä on nyt vaimolla. Mutta sehän mulle pusuja. Asukkaita piti jättää pyörätuolin päiväksi istumaan. Ja laittaa heidät turvavyöllä kiinni, ettei valuisi lattialle. Hei, mitä sun kasvoille tapahtunut? Ootko sä kaatunut? Welcome. Mulla on kaikki dillejä ja späätys ja ajanvietet.